eli nyt maistetaan jäätyvä, eli nyt tässä on kaksi jäätyvää, joita meikä maistaa. Eli toinen on Puppa Puppa ja toinen on Vahtokarkki jäätyvä. Ja joo, maistetaan. Nyt maistetaan eka Puppa Puppaa. Hieno välistä ainakin on. Kyllä, maistuu ihan täydellinen Puppa Puppa. Suosittelen maistamaan, jos jossakin olette, niin suosittelen maistamaan. Joo. Voit maistaa vielä yhden kerran, kun meni hyvältä. No niin, ja nyt maistetaan toista. Eli Vahtokarkki. Se on niinkö Vahtokarkki jäätyvä. Ja joo, maistuu Vahtokarkki. Joo, on kyllä ihan täydellinen Vahtokarkki maku. Joo, kyllä suosittelen maistamaan. Ja nyt oma Nammikavin hienossa maistelussa. Aurinko paistaa. Meneekin kirkkaita taivaalta ja tuossa minetti jäätelön kioskissa, me haette jäätelön, joo. Potna-Pekka menee. Että se kumma. Olavin kanssa hyvät jäätelöt meillä. Janne maistaa tätä Vahtokarkki jäätelöä. Onpa muikien näköinen ihan. Tässä on kuuma ilma. Hyvä. Parempi jäätely. Nyt Olavilla tavoite syö kolmea eri jäätelöä, mitä ei ole koskaan maistanut. Voi antaa arvio. Minä no niin. Maistan kanssa ja annan arvio. Tässä on... Joo, anna mä annan. No niin, joo. Mä oon vielä kerran maistanut tätä Huppupuppaa. Tälle Huppupupalle annan 4.5/5. Ja nyt maistetaan tätä Vahtokarkkia. Vahtokarkki saa 3/5. No niin. Näinkö on? Joo. 1.5 enemmän. Joo. No Janne niin, nyt antaa Janne. Janne tekee oma arvion nyt. Janne tekee oma arvion. Lapsuus tulee mieleen Huppapupasta. Huppapuppa purkkaa tuli paljon puhallettua isoja palloja. Huppapuppa lähtee nyt. Ihana raikas ja purukumille maistuu. Hyvä sulaa suussa. Ja sitten on Vahtokarkin vuoro seuraavaksi. Paljon anna. Toi oli 4/5. Jälkimaku on Huppa Puppa. Joo, eli 4/5. 4/5 Huppa Puppa. Ja tämä on vielä yhden kerran täytyy testata. Eli Vahtokarkkia. Täällä on Vahtokarkkipalloja täällä seassa. Ja tämä neljä ja puoli. Kyllä se siinä 5 hipoo. Tää on niin ihana. Ihana. Kummatkin eli, on hyvä. Eli Vahtokarkille annat paljon. 4/5. Vahtokarkille. Vahtokarkille annan sen 4.5. Joo. Ja pikku, kyllä se hipoo sitä 5, mutta joo. Ei ihan kaikki, mikä ei ole ihan täydellistä, mutta tämä on hyvä. Eikä mua muuta, ja nähdään sitten seuraavan viimeisen jäätyvän parissa. No niin, nyt on viimeinen makuun testissä, ja se on Kinder. Ja maistetaan Kinder.
Eli samanlainen kuin Kinder on mun mielestä se yllätys. Katsotaan, mille tää maistuu. Yllätys mä. On hyvä. On. Mä voisin antaa tälle 3/5. No niin, Janne, sun vuoro. 3/5, no nyt sinne. Jaha, Kinder. Jäätelö. Rakenne, koostumus Kinder. Vielä on pakko maistaa yhden kerran, että pystyy arvioimaan. Antaa oikein kokemus. 4/5. 4/5 on rakeita. Niin kuin suklaarakeita. Kinder Munar suklaarakeita. Mä antoin tästä sen 3/5. Minä annoin 4. Nelosen. Eiköhän nuo antaa samaa. Hyvähän tämä on. Nyt on 3 jäätelöä maistettu. Mitä ne kaikki on? Eli 3 jäätelöä on maistettu ja ne oli Uppopuppa, sitten oli vahattokarkkia. Oli Kinder. Ja, aivan. Joo. Eli nyt mä oon tehnyt tuon 3 jäätelöä maistettu ja joo. Joo, eli tämmönen video tällä kertaa ja muistakaa tykätä videosta ja tilata kanavaa. Onko sulla vielä juttuja sanottu? Nähdään Tubeconissa. Joo, nähdään Tubeconissa. Se on, moi moi. Se on moro.